Tämä video ei sovi pienille lapsille. Haluatko sinä kuulla, paljon Särkänniemen laitteet maksoivat? Se selviää tässä videossa. Muista katsoa video loppuun saakka, sillä lopussa paljastan shokkiuutisen. Eli Särkänniemi on luopumassa yhdestä suuresta laitteestansa. Tämä selviää videon lopussa. Ja aloitetaan. Boom avattiin yleisölle 2019 ja se maksoi 3 miljoonaa euroa. Harmi, että hinta on näin korkea, sillä se olisi kiva rakennuttaa vaikkapa omalle takapihalle. Naapurit voivat haistaa hiivatulehtuneet vitut, jos tulevat valittamaan melusta. Boomin on valmistanut italialainen huippuistolaitefirma Zamperla, ja tämä laite tuntuu taatusti vatsan pohjassa. Hype maksoi huikeat 8 miljoonaa euroa, ja sen on valmistanut Premier Rides. Hype on ensimmäinen laukaistava vuoristorata Pohjoismaissa, joka laukeaa 3 kertaa. Tämä on aikamoinen suoritus, sillä hypen kesto on 55 sekuntia, ja minä en ainakaan pysty laukeamaan 3 kertaa alle minuutissa. Hypen maksiminopeus on 100 kilometriä tunnissa, joka on huomattavasti hurjempi kuin sen paikalla ennen ollut Taikajoki, joka oli 100 tuntia kilometrissä. Taikajoen korvaaminen hypellä oli yksi Särkänniemen kaikkien aikojen parhaimmista päätöksistä. MotoG maksoi 2,5 miljoonaa euroa ja sen on myös valmistanut Zamperla. MotoG on laukaistava vuoristorata ja sen maksiminopeus on yli 60 kilometriä tunnissa. Tässä laitteessa lapset kiljuvat kovempaa kuin jammuserän kellarissa. Onneksi kuitenkin täysin eri syystä. Koskiseikkailu maksoi 26 miljoonaa markkaa, eli noin 5,9 miljoonaa euroa tämän päivän rahoissa. Koskiseikkailun on valmistanut sveitsiläinen Intamin. Minulla on Särkälle idea. Heidän tulisi järjestää kilpailu, jossa rohkeat uimarit saavat kilpauida laitteen koskessa ilman lauttaa, ja henkilö, joka pääsee radan ekana loppuun asti hukkumatta, saa palkinnoksi eilispäivän hattaran puoleen hintaan. Toivottavasti Särkkä harkitsee ideaani. Tyrsky maksoi 1,6 miljoonaa euroa, ja senkin on valmistanut Zamperla. Tyrsky on mukava perhelaite, ja sen huippunopeus on 70 kilometriä tunnissa. Tyrsky taitaa kuitenkin olla vähän hämmentynyt, eikä se tiedä, onko se tavallinen laite vai vuoristorata. En todellakaan halua loukata sen tunteita, joten Tyrsky saa minun mielestäni itse päättää, kumpaan kategoriaan se kuuluu. Yritän aina ajatella progressiivisesti. Tsemppiä, Tyrsky! Oletko ikinä pohtinut, miltä Mirriltä tuntuu kantokopassa? Entä jos kantokoppaa potkittaisi, heiteltäisi ja pyöriteltäisi? Jos sanoit kyllä, Trombi on oikea laite sinulle. Trombi maksoi 2,7 miljoonaa euroa, ja sen on kyllä, arvasit oikein, myös valmistanut Zamperla. Tämä on Suomen ainoa niin sanottu lennettävä vuoristorata. Tässä välissä pyydän sinua ystävällisesti tykkäämään videosta. Tee se nyt. Nyt. Nyt! Jatketaan. Tukkijoki maksoi 2,8 miljoonaa markkaa, eli noin 1,1 miljoonaa euroa tämän päivän rahoissa. Ajelun jälkeen he, jotka ovat niin tyhmiä, että eivät osaa ottaa selfietä, voivat ostaa kioskista kuvan omasta naamasta, joka otettiin ajelun aikana. Radalla virtaa melkein 300 000 litraa vettä, joka kesän ajelujen jälkeen pullotetaan ja myydään Särkän kioskeissa lähdevetenä. Tämä vähentää veden kulutusta ja on yksi Särkän ympäristöteoista. Paikallista lähdevettä 8,90 per pullo. Tornado maksoi myös huikeat 8 miljoonaa euroa, ja se on minun henkilökohtainen ylivoimainen suosikki. Tornadon on valmistanut Intamin. Seuraavan kerran, kun käy Tornadossa kaverin kanssa, ota mukaan mutteri, ja kerro kaverille heti kun juna lähtee asemalta, hei, tää mutteri irtos sun turvakaaresta, ja voit nauraa hänen reaktiolle. Ja nytten lopuksi,
Shokki uutinen, eli mistä laitteesta särkänimi aikoo luopua seuraavaksi? Yksi vinkki, se laite oli mukana tässä videossa. Ja se on Trombi. Trombi on heikoin lenkki, ja se lähtee Särkänniemestä aika varmasti jo tämän kesän jälkeen. Särkänniemellä on aikomus myydä jollekin uudelle omistajalle, eli jos haluat kokea Trombin, tai haluat käydä siinä viimeisen kerran, tee se ennen kuin se on liian myöhäistä. Valitse tästä seuraava Särkänniemi-aiheinen video. Kiitos, että katsoit loppuun saakka, ja tilaa kanava.